mennään ensin tämmöiseen pieneen teemaan kuin työn murros, osaaminen ja johtaminen. Ja niin kuin näkyy tuosta, tai ilman tuota viitekehyskuviosta, niin tämä meidän työ on organisoitu viiteen eri työpakettiin tai osahankkeeseen. Ja idea oli se, että nämä osahankkeet tekee hirveän tiivistä yhteistyötä keskenään, ja samoin oli idea myös, että tehdään yhteistyötä niin kuin oikeiden käytännön toimijoiden, osastojen, yksiköiden, laitosten kanssa. Ja näin on tapahtunut. Ja nyt me ajateltiin, että me lähestytään tätä työn murroksen osaamisen ja johtamisen teemaa sillä tavalla, että nyt näiden kahden osahankkeen, jotka nyt eniten teki tätä teemaa, niin näiden osahankkeiden vetäjät ensiksi lyhyesti kuvaa, että mikä oli niin kuin se päällimmäinen asia, mikä tästä jäi käteen, mitä sen perusteella ehkä voisi vetää johtopäätöksiä tai antaa suosituksia. Ja sen jälkeen meillä on kentän edustajat, jotka kertovat, että no miltä tämä heistä kuulostaa ja mitä siellä kentällä oikeasti tapahtuu. Mutta aloitetaan nyt sillä tavalla, että Timo Sinervo, joka oli tämän osahankkeen työn murros vetäjä, niin kertoo ensin lyhyesti omasta osuudestaan ja sen jälkeen sujuvasti professori Vuokko Niiranen ja Sanna Laulainen siirtyy sitten kertomaan tämän johtamisen osahankkeen havainnoista. Ja sen jälkeen me kuullaan sitten Sirpa Salinnon ja Merja Tepposen puheenvuorot niin sanotulta kentältä. Ja meidän toive on se, että tällainen sujuvasti niin kyllä kuulemma puhujia saa keskeyttää ja vähän kysellä tarkemmin. Ja mä pidän sitten vain sitä aikataulusta huolta, että jos rupeaa näyttää siltä, että se riski on, tai tulee riskiä sen kanssa, niin mä sitten pyydän, että tiivistetään. Mutta Timo, ole hyvä. Joo, kiitoksia, hyvää huomenta minun puolesta. Kaksi kommenttia. Toi menti ei sitten kuitenkaan sinne videoiden päähän näy, eli että se valitettavasti nyt puutteena tänne videoiden suuntaan. No niin, se toinen ehti unohtua. Mä ajattelin keskittyä käytännössä yhteen asiaan, eli semmoinen, mikä nousi käytännössä kaikilla alueilla esiin, on tämä moniammatillinen työ kautta sektoreiden ja ammattilaisten välinen yhteistyö. Ja täältä nousi aika paljon kaikkea muutakin esiin, mutta tämä on nyt se, mitä mä ajattelin, että otetaan nyt tämä esiin, koska kun tämä sote-uudistus siinä muodossaan, kun se oli, kaatui, niin sieltä häipyi enemmän tai vähemmän elementtejä siitä monituottajamallista, joka oli sitten aika iso toinen kysymys, mikä tuolla kentällä puhutti. Niin tämä on ehkä nyt se tällä hetkellä isoin. Tässä näkyy 5. Meillä oli tämmöinen iso kysely, joka tehtiin näille kaikille alueille. Eli tässähän oli Eksote, Siunsote, sitten Hyvinkään sairaala ja sitten Hyvinkään kaupunki mukana. 5 semmoista osaamistarvetta, mitkä näyttäisi eniten muuttuvan. Ja noin 2 ensimmäistä on niin kuin tätä digipalveluita, mutta digi on kuitenkin vain se väline. Ja käytännössä ne ovat asiakkaiden ohjausta, mistä tuossa on kyse, noissa 2 ekassa. Sitten 2 seuraavaa on sitten tätä asiakkaiden laaja-alainen tarpeiden kartoitus ja sitten moniammatillinen yhteistyö. Ja sitten viimeisenä nousee tämä, siis tämä ei ole viimeinen, näitä oli parikymmentä erilaista tekijää, mutta 5 näistä kärjessä olevista tekijöistä, niin asiakaspalvelunäkökulma. Ja tämä asiakaspalvelun näkökulma nousi erityisesti sitten tässä, kun puhuttiin tästä kilpailusta ja silloin oli yhtiöittämistä puhetta, niin silloin kun kuntasektorilla pohdittiin sitä, että miten tämä meidän asiakaspalvelu, onko tämä sellaista, mikä pärjää ikään kuin kilpailussa yksityisten kanssa. Mutta tosiaan nämä isot asiat on tämä asiakkaiden ohjaus, laaja-alainen tarpeiden arviointi ja sitten tämä yhteistyö. Siinä on jonkun verran eroja ja näyttää siltä, että erityisesti sairaanhoitajat on sitä mieltä, että nämä sähköiset palvelut on se iso teema. Sitten sosiaalityöntekijät, sosionomit, lähihoitajat on sitten enemmän tätä tarpeiden laaja-alaista kartoitusta. Ja siis tämä kysymys on kysytty niin päin, että minkä osaamistarpeiden arvellaan muuttuvan, joko vähenemään tai lisääntyvän. Ja tässä on ne vastaukset, jotka on sanonut, että lisääntyy paljon.
ja juuri minkään osaamistarpeen ei arveltu vähenevän yhtään mihinkään. Jonkun verran ammattiryhmäkohtaisia eroja löytyy. Jos sama niin kuin sanallistettuna, niin edelleen, vaikka meillä on nyt tämmöisiä ikään kuin edelläkävijä organisaatioita tässä kyseessä, me on tehty Vuokon ja kumppaneiden kanssa montako, Joakki osaa sanoa heti kättelystä, montako haastattelua, satakunta haastatteluja ja jopa 150 ihmistä on näissä haastatteluissa ollut mukana. Tämä nyt karkea heitto, mutta niillä paikkeilla. Niin edelleen sanotaan, että järjestelmä on pirstaleinen. Tieto ei kulje, ei ole kokonaisvastuuta prosesseista ja kokonaisuudesta. Eli vaikka tätä työtä on tehty paljon ja pitkään, niin siitä huolimatta tämä on ikään kuin se viesti. Ja se jotenkin vähän paradoksaalinenkin asia, että työntekijät itsekään ei tunne tätä meidän palvelujärjestelmää. Eli ei tunneta sitä sosiaalipuolella, ei tiedetä mitä terveyspuolella tehdään ja toisinpäin, ja eri sektorit vastaavasti myöskin. Ja sitten erityisesti tässä kohtaa, kun oli monituottajamallista niin puhetta, niin se korostuisi sitten vielä siinä tapauksessa, jos näitä tuottajia tulee entistä enemmän. Ja tämä tämmöinen kokonaisvaltainen palveluohjausosaaminen oli yksi näitä isoja teemoja. Siis se ei tarkoita nyt pelkästään näitä palveluohjaajan tai koordinaattorin tai niin edespäin nimikkeelle työskentelyä, vaan ihan käytännössä lähes jokaista työntekijää. Eli kun asiakas menee polvileikkaukseen, niin kyse ei ole vaan siitä polvesta, vaan myös siitä, että miten se 80-vuotias mummo pärjää kolmannen kerroksen hissittämässä talossa sitten sen leikkauksen jälkeen. Ja vaikka tässä ei ole sinällään mitään uutta, niin siinä on siltikin näyttää olevan edelleen joka päivä jotakin uutta. Sitten kyse ei ole pelkästään siitä koulutuksesta, siitä mitä Laureassa tai Omniassa tai ynnä muuta opetetaan, vaan siitä, että miten se toimintamallit saadaan siellä sitten käytännössä muutettu. Eli se pään asento, mihin se käännetään, niin katsotaanko me sitä vain sen oman ammattiryhmän näkökulmasta sitä asiakasta vai jostakin laajemmasta, niin se näyttäisi olevan se iso kysymys. No, kolme tapaa. Palveluohjaus, sitten muuttamalla organisaatioita. No siis käytännössä kaikki nämä alueet on tällä hetkellä muuttaneet organisaatioita niin, että kaikki periaatteessa sote-palvelut, no joo, Hyvinkäällä sairaala ei ole vielä tällä hetkellä samaa organisaatiota, mutta on periaatteessa samaa organisaatiota. Mutta sitten on niinku tehty näitä isompia organisaatiorakenteiden muutoksia, että koetetaan saada se sama palveluprosessi saman organisaatioyksikön tai osaston tai millä nimellä kutsutaankin sisään. Ja sitten kolmanneksi se, että tehdään yhteistyötä näiden organisaatioiden palasten välillä, joko niin, että ne kootaan samaan fyysiseen tilaan tai sitten kauempana. Ja nyt meneillään on koko ajan hirveän paljon asioita, mutta sitten aika monessa kohtaa niin ne on kuitenkin vielä suunnittelupöydällä tai pilotoinnissa tai niin, että se prosessi on jotenkin kesken. Se, mikä on niin kuin tapahtunut, on se, että yhteistyö on lisääntynyt, on opittu tuntemaan toisia, on siirretty niitä palveluita samaan fyysiseen tilaan ja opittu tuntemaan, ymmärretään, miten se miten ne toiset työskentelee ja millä logiikalla. Mutta sitten semmoista niin kun oikeasti moniammatillista tiimityötä ei sitä välttämättä ihan hirveän usein tehdä. Ja oikeastaan voi ehkä kysyä, onko se sitä aina tarpeellista. Et jos se asia hoituu yksilötyönä plus sitten konsultoiden toisia, niin tiimityö on aika hankala taiteenlaji. Onko se ihan kaikessa kohtaa sitten tavoiteltavaa? Sitten on näitä uudenlaisia työjakoja, on paljon. On siirretty lääkäriltä sairaanhoitajat terveydenhoitajille, ja nyt on tullut sitten nämä psykiatriset sairaanhoitajat, päihdehoitajat ynnä muut siihen mukaan, ja sosionomit. Sitten on näitä innovaatioita, on ikään kuin pienemmän tason innovaatioita on lukuisa määrä koko ajan. Mutta se ehkä, mikä on niinku vielä tällä hetkellä oikeastaan aika harvinaista, on se, että se asiakas olisi siinä moniammatillisessa työssä mukana. Et monta kertaa asiakkaan asioita käsitellään kyllä moniammatillisesti,
mutta ei niin välttämättä, että se asiakas olisi mukana siinä. Sitäkään nyt osaa ottaa kantaa, onko se aina välttämätöntä, mutta... No, sitten mä en tiedä, miten hyvin näkyy pienet tekstit, mutta niitä esteitä, minkä takia sit ei ole toteutunut tai mitkä on niitä edellytyksiä, miten tämä integraatio toteutuu, niitä löytyy joka tasolla. Eli periaatteessa, kuten sanottu, niin tuo hallinto, sääntely, talous, niin sehän näillä kaikilla kolmella alueella on aika hyvin tapahtunut, eli ollaan samaa organisaatiota. Talouskin on periaatteessa yksissä käsissä. Mutta sitten me on havaittu se, että sit kun organisaatio muuttuu riittävän isoksi ja päätöksentekoa tehdään ikään kuin monien organisaatiotasoiden välillä, niin sitten ne on lähes yhtä kaukana kuin ne olisi erillisiä organisaatioita jo hetken päästä. Et jos joudutaan päätöksenteossa, sanotaan, että halutaan terveysasemalla, hyvinvointiasemalla, mikä nimi nyt onkaan, halutaan sinne sosiaalityöntekijä, niin monta kertaa päätöksenteossa joudutaan menemään ihan sinne organisaation ylätasoille asti. Ja se tietysti aina mutkistaa sitä päätöksentekoa jonkun verran. Et jos se on vaan niin kuin 5 erilaista yksikköä saman osastojohtajan alaisuudessa, niin päätöksenteko on aika paljon helpompaa. Sitten organisaatioiden väliset tekijät ja organisaatiotekijät menee pikkusen sekaisin tässä, kun nämä periaatteessa on samaa organisaatiota. Mutta se, mikä sieltä tulee esiin, on se, että esimiesten ja samoin työntekijöidenkin, se niin kuin niiden verkostojen rakentamiseen menee aikaa. Ei se, että me pistetään organisaatiot yhteen tai tekemään yhteistyötä, niin se ei lähde ihan tuosta noin vaan liikkeelle. Vaan siinä menee aikaa, ja etenkin kun on laajoja organisaatioita hajautettuna, niin siinä menee entistä enemmän aikaa. Sitten se kommunikaatio- ja johtamistapa vaikuttaa. Eli jos ajatellaan, että tehdään tiimityötä, niin siihen ei oikein sovellu se ylhäältä päin johtaminen. Vaan siinä pitää olla riittävästi mahdollisuuksia vaikuttaa näillä työntekijöillä. Ja sitten kun organisaation murras samaan aikaan meneillään, niin se ikään kuin luo niitä elementtejä, että se on entistä ylhäältä päin ohjautuvamman tuntuista niille työntekijöille, vaikka tarkoitus olisi jotain muuta. Sitten kun on näitä yhteistyömalleja, niin se, että laitetaan ihmiset istumaan samaan paikkaan, samaan tilaan, niin ei ne tee automaattisesti yhteistyötä, vaan siinä vaaditaan sitä, olin samassa organisaatiossa tai eri, niin jonkunnäköistä yhteistä johtamista kuitenkin. Täytyy sopia prosesseista, että miten vaikka mielenterveyshoitajat tai fysioterapeutit on siinä mukana, eli ei tehdä niin, että lääkärit ja hoitajat tekee omaansa, ja fysioterapeutit sitten ihan jotakin omaansa, mutta niillä ei oikeastaan mitään tekemistä keskenään. Sekin vaatii ikään kuin johtamista ja toimintamallien muutosta, että lähdetään miettimään, että miten tämä prosessit oikeasti toimii niin, että tehdään jotain yhteistä. No sitten on ihan niin kuin se oman pään sisältö, että se pitää kääntää niin päin, että ajatellaan sitä laajemmin kuin sitä omaa työtä. Sitten tuolla oikealla on näitä haittaavia tekijöitä. Isot organisaatiot, talous eri käsissä, suuret etäisyydet, kiire, kulttuurierot. Eli saatetaan puhua samasta asiasta, mutta ihan eri käsitteillä. Ja tarkoittaa samalla asialla taas ihan. Esimerkiksi palveluohjaus ei välttämättä tarkoita samaa sosiaalipuolella ja terveyspuolella. No sitten vaihtuvuus tietysti ja tämän tyyppisesti. Sitten on vielä se potilaiden oppiminen, eli potilaat kautta asiakkaat saattaa haluta lääkärille pääsyä ja on tyytymättömiä, kun he ei pääse lääkärille, vaikka he pääsee kyllä sitten vaikka mielenterveyshoitajalle tai jollekulle muulle. Mutta se ikään kuin se potilaiden opettaminen myös tähän uuteen kulttuuriin. Sitten on aina tosiaan näitä lähteitä mainittu. Nämä koostuu monesta kohtaa. Eli esimerkiksi tässä nyt on Anu Kaihlasen juttua viimeisessä YP-lehdessä ynnä muuta. Mä jätän tuon viimeisen tähän vaan näkyviin, mutta voitaisiin tässä kohtaa siirtyä taas tuonne Mentin suuntaan, eikö niin? Ja
tästä kuvasta vaan nyt sanon sen verran, että on niin kuin kaksi puolta, on se, että mitä pitäisi koulutuksessa tehdä ja mitä sitten siellä työelämän puolella tehdään. Ja mä ehkä painottaisin nimenomaan sitä työelämän puolta enemmän. Mitäs meillä Lisa Mentin puolella? Yksi vastaus. Siellä näkyy kolmea. Hiljaa. Okei, se on hyvä. Ei, aika tasasta ja vaihtelevaa näyttäisi olevan. Mutta näyttää siltä, että teidän mielestä ainakaan tämä fyysinen etäisyys ei ole välttämättä keskeinen kysymys. Okei, joo. Mä kirjoittaessani tarkoitin fyysistä, mutta se on ihan totta, että sekä tämä henkinen etäisyys voi olla se suurempi asia. Ja nyt näyttäisi olevan niin, että tämä ei tunneta toisten työtä on ikään kuin johdossa. Eli rakenteet ei tunneta toisten työtä ja prosessien suunnittelemattomuus näyttäisi menevän kärkeen. Voitko ehkä tässä kohtaa lähteä jatkamaan pikkuhiljaa vai? Olisiko sitten niin, että Sanna ja Vuokko astuisi lavalle? Tässä samalla kun Vuokko ja Sanna virittäytyy, niin pahoittelen, tuossa oli ongelma meidän nettikatselulinkissä, että sitä nyt on korjattu ja korjataan, että niin eiköhän tässä pian nekin pääse langoille, jotka olivat äsken hankaluuksissa. Minkä yliopiston tutkimuksia te uskotte, niin yli tunnin istuminen tappaa, eli ei haittaa yhtään mitään, vaikka liikutte siinä samalla, ettekä istu pelkästään paikallaan. Meillä on osahanke 5, hallintojohtaminen ja päätöksenteko. Mä oon Vuokko Niiranen, laulasin Sanna. Ja joo. Jos mä otan kotiäänen käyttöön, niin auttaakse. Ja Joakim sitten, meidän kolmas tutkija istuu tuolla. Ja nyt sitten pitää sanoa, että jos joku narisee, niin se on mun ääneni, enkä minä, koska ilma, en tiedä onko teillä sisäilmaongelmia täällä, mutta joku vie äänen. Meillä tosiaan hallintojohtaminen ja päätöksenteko on ne asiat, joihin ollaan muun muassa keskitytty ja sitten tehty hyvin paljon tosiaan yhteistyötä tuon Timon osahankkeen kanssa. Tuloksina me ollaan monella eri tasolla haettiin näitä aineistoja, me ollaan myös ministeriö haastattelut valtiovarainministeriö, sosiaali- ja terveysministeriö, opetus- ja kulttuuriministeriö sekä TEM. Onko täällä jonkun ministeriön
edustajia. Joo. Tervetuloa. Sä voit kommentoida sitten näitä. Ja muutkin toki. Mutta se, mitä siellä nousi tärkeäksi, tietysti me tiedetään, että meillä on ollut keskushallintouudistuksia aloitettu ja lopetettu Suomessa monta kertaa. Ohjausjärjestelmäuudistuksia, eli paikalliselle ja alueelliselle tasolle menevän ohjauksen uudistamisia. Myös näitä on aina vähän riippuen hallituksesta ja hallitusohjelmasta, niin on aloitettu. Ja esimerkiksi KEHU-uudistus pysähtyi, mutta nyt se on taas keskushallintouudistusta aloitettu uudestaan. Mutta se, mikä siellä nousi esille ministeriöiden näkökulmasta hyvin vahvasti, oli se kuitenkin sitten kokonaisuuden hallinta. Ei pelkästään sen oman ministeriön ala, vaan sitten kansalaisten näkökulmasta, mihin ollaan menossa. Vuorovaikutusosaaminen, eli myös ministeriöiden välisessä yhteistyössä todettiin, että tehdään linjauksia. Mä ajattelen nyt vaikkapa lasten ja perheiden palveluja, en pelkästään kapeasti sosiaali- ja terveydenhuollon näkökulmasta, vaan esimerkiksi varhaiskasvatus, opetus, kulttuuri, liikunta, asuminen ja niin edelleen, niin siellä tarvitaan aika paljon sellaista keskinäistä yhteistyötä ja sitten sen toisen ministeriön substanssin tuntemista ja ymmärtämistä. Tässä tulee muuten asia, jota ministeriöt eivät ole vielä julkistaneet. Onko täällä toimittajia paikalla? Pistäkää nauhat kiinni, kun kerron tämän. Eli haastattelujen perusteella ennakoitiin sitä, että tulee lisää ministeriöiden välisiä urapolkuja. Koska valtiovarainministeriössä tarvitaan lisää sosiaali- ja terveysalan osaamista, sosiaali- ja terveysministeriössä tarvitaan talousosaamista, sen alan hallintaa, ja sitten opetus- ja kulttuuriministeriön ja sosiaali- ja terveysministeriön välillä on aina ollut paljon yhteistyötä. Ja kun minulla on tapana kysyä, että kuinka leveä on se Meritullin katu siinä OKM ja STM välillä, niin minulle kyllä kerrottiin, että se on kapeutunut, johon nyt muistakaa, hämäläinen vitsi perustuu tosiasioihin ja siitä on leikki kaukana, mutta sitten mä kysyn, että onko se syventynyt samalla, kun se on kapeutunut. Mutta selvästi tällainen yhteistyön lisääntyminen. Ja sitten me tiedetään, jos tuolla puhutaan siiloista, niin ne ei koske pelkästään ministeriöitä, vaan tämmöisiä, niin kuin Timokin tuossa kuvasit, niin professioiden ja hallinnonalojen ja toimialojen välisiä tämmöisiä, siilo on vähän huono sana, mutta niitä on kuitenkin jokaisessa organisaatiossa. Ja ministeriöt, oliko täällä valtiovarainministeriöstä ketään, kun on siellä kukaan kuuntelemassa, mutta myöskin VM:ssä sanottiin, että kyllä näitä lähdetään purkamaan. Ja sitten kun meillä tähän tutkimukseen kuuluu myöskin Kuntaliiton ja kuntatyöantajien edustajat, niin siellä taas nähdään toisella tavalla nämä tällaiset yhteistyön tarve, mutta myöskin se, että miten ne mahdolliset rajat heijastuu sitten sinne kentälle. Moniammatillisuus myöskin koulutuksessa. Kyllä me välillä mietitään, että mitä me ollaan opetettu, kun meidän käsistä lähteneet ammattilaiset rakentaa bunkkereita keskenään silloin, kun heidän pitäisi tehdä yhteistyötä. Ja jos mennään tuonne klassiseen Fernand de Saussuren ajatukseen siitä, että sanat luo mielikuvia, merkityksiä ja valtarakenteita, niin kun menette takaisin sinne työpaikalle, niin kuunnelkaa, millä tavalla toisen toimialan ihmiset puhuu, sanovatko he, että mutta minä sosiaalityön näkökulmasta, mutta minä hoitotyön näkökulmasta. Eli tavallaan se, että mutta terveydenhuollon näkökulmasta ja sitten vielä ne isot erot erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon välillä. Näitä kannattaa miettiä, että onko ne vain pelkkää puhuntaa vai onko niin, että ne sanat luo sitten mielikuvia, merkityksiä ja valtarakenteita ja ne elää siellä. Mutta kyllä meillä myöskin näkyy, että jossakin tilanteessa niitä päästään purkamaan. Korostetaan koulutuksessa yhä enemmän moniammatillista yhteistyötä. Tämä riippuu vähän tietysti oppilaitoksessa, että kyllähän yliopistoissa on tapana, että voi opiskella monia eri aineita. Samoin meillä esimerkiksi johtamiskoulutuksessa, erikoistumiskoulutuksessa, MBA-koulutuksessa, niin ei siellä katsota niin tarkkaan sitä, että mikä se sinun tieteenalasi on, vaan se, että mihin olet kouluttautumassa. Digitalisaatio ja kaikki tämä uudenlaisten palvelujen kehittäminen ja hyödyntäminen, niin on helppo puhua siitä. Mutta sitten se, että meidän organisaatiokulttuurin tutkijat taas sanoo, että organisaatiokulttuurin muuttuminen vie 1-2 työntekijä sukupolvea. Että jos joskus tuntuu siltä, että ei ne nyt niin kauhean äkkiä muutu, niin siellä voi olla monenlaisia
monenlaisia syitä, mutta se kaiken kaikkiaan. Mitä sanoisit tuosta ihmisten johtamisesta, Sanna? Siitä varmaan tulee tuossa myös seuraavissa dioissa, jos siirrytään siihen johtamisen näkökulmaan organisaatioihin. Sitten katsotaan seuraava. Sieltä, joo. Näkyykö tämä kuvio? Seisoks me edessä? Oikeastaan on samoja asioita, mitä tuossa äsken tuli esille. Siis jotta johtaminen edistäisi integraatiota, niin se integraatio täytyy olla siellä johtamisessa sisäistettynä. Niin, että asenne omien ammatillisten rajojen ylittämiset ja sen organisaation kokonaisuuden näkeminen. Ja sitten ennen kaikkea se, että nähdään sieltä käyttäjien näkökulmasta, asiakkaiden näkökulmasta se toiminta, niin nämä nousee siellä hyvin, hyvin oleellisesti esille. No sitten siellä pelkästään se integraation sisäistäminen ei auta, vaan toiminnan yhteistyön pitää edistää sitä ja johtamisen täytyy edistää sitä. Eli tämä kokonaisuuksien hallinta, ja tuossa Timo nostit jo hyvin esille sen prosessien hallinnan, että se täytyy kulkea siellä mukana. Ei riitä se, että minä hoidan tätä asiaa, vaan nähdä vähän sitä laajemmin sitä kokonaisuutta. Ja kun puhutaan yhteistyöstä, niin se ei tarkoita sitä, että substanssiosaamisen, oman osaamisensa voisi pistää jotenkin taka-alalle, vaan se kulkee siellä, se on niin kuin koko ajan siinä läsnä ja sitten se, että sitoudutaan kuitenkin siihen yhteistyöhön. Ja organisaatiohan ei voi koskaan, sosiaali- ja terveydenhuollossa ei voida koskaan pistää ovia kiinni ja sanoa, että vain me täällä käsittelemme näitä asioita, vaan siinä tulee koko ajan se ulkopuoliset suhteet. Muut palvelun käyttäjät, palvelun tuottajat, yksityisen ja julkisen välinen ero, kaikki muu, tavallaan myös ne niin kuin elämän kontekstit, missä asiakkaat, kansalaiset, palvelun käyttäjät elää. Ja se, että kuinka koordinoidaan näitä omaa toimialuetta ja sitten sitä toista. Ja sitten se, joka on kaikille ammattiryhmille tärkeää, tämä on viestintäosaaminen. Ja se, että kuinka se näkyy siinä mukana. Ja nämä on sellaisia asioita, mitkä varmaan näkyy. Mä ajattelen, että esimerkiksi keskusvirastoissa nähdään, Kuntaliitossa kuntatyönantajat näkee aika hyvin sen, että miltä se kuntakenttä ja se palvelujen kenttä, olipa kysymys kuntayhtymästä tai yksittäisestä kunnasta, niin millä tavalla ne toimii siellä. Ja sitten se, että se johtajuus edistää sitä integraatioa. Sanna puhut tuossa kohta lisää tästä organisaatiokansalaisuudesta ja se, että miten esimerkiksi ristiriitojen käsittely, ettei lähdetä siitä, että ei meillä mitään ongelmia ole, ei saa nostaa ongelmia esille, vaan se, että se joku hankala asia saattaa sisältää todella ison kysymyksen. Ja kyllä meillä näkyy esimerkiksi tässä, että tutkijat on aika, pitää totta kai huolen eettisyydestä, että me ei kerrota, että siellä toisessa haastattelupaikassa puhuttiin näin. Mutta kyllä me taas nähtiin se, että samantyyppiset ilmiöt nousi esille aika monenlaisessa paikassa, eri organisaatioissa, vähän eri käsitteillä, mutta nousivat kuitenkin esille. Sitten. Et kun uudistetaan organisaatioissa. Niin joo. Oliko ministeriöstä kysymyksiä? Joo. Voit. Joo. Sen verran, että anteeksi, ministeriön kysymykset voi ohjata myös suoraan sinne ministeriöihin. Tämä varmaan mielellään vastaan. Eli tässä on nyt kysymys tähän johtamiseen liittyen, että kuka on tärkein tuki omassa työssä, joko johtajana tai työntekijänä. Eli tämä on yksi asia, mitä mekin ollaan tässä meidän osahankkeessa tutkittu ja oltu kiinnostuneita. Mm-hmm. Kollegat. Oma lähijohtaja nousee hyvin keskeiseksi asiaksi. Joo. Ylin johto jää hieman etäälle.
Ainakin on sellainen kokemuskysymys, ja voi olla myöskin siitä, että millä tavalla niin kun tunnistaa se ylimmän johdon, että miten se tukee omaa toimintaa. Mm-hmm. Mielenkiintoista, että työntekijät, jos ajatellaan, että johtajalta kysytään, että mikä on tärkein tuki omassa työssä, niin se, että onko tai mistä syystä työntekijä ei ole se, jonka koetaan tukevan johtajaa. Sanna, puhut lisää sitten siitä, että mitä tarkoittaa organisaatiokansalaisuus. Kollegat ja oma lähijohtaja on hyvin keskeisiä. Ja se, mitä me ollaan myöskin tässä sitten tutkittu, on se, että miten, jos on hajautettu organisaatio ja se oma lähijohtaja onkin kaukana, niin mitenkä se tuki sitten tapahtuu? Joo, nimenomaan. Ja nämä kohdat, mitä tuossa näette, kriittisiä kohtia, ikään kuin johtamisen koetin kiviä organisaatiossa, ne liittyy hyvin paljon siihen organisaatioiden ja palvelujen integroimiseen ja siihen hajautumiseen, kun ollaan isolla alueella, että paljon painetta kohdistuu erilaisiin etäratkaisuihin, etäläsnäolon järjestämisen kohtaamiseen ja siihen, miten ne johtajien roolit ja erityisesti lähijohtajien rooli on muuttunut sillä kentällä. Ja tähän viittasi jo Timokin tuossa aiemmassa puheenvuorossa liittyen tästä eri tason muutoksesta ja sen vaikutuksesta ja kriittisistä kohdista. Ja yksi tämmöinen kriittinen kohta, jonka Timokin toi esille ja Vuokko sanoi moneen kertaan, liittyy siihen nimenomaan, miten työntekijät voivat olla ja ovat aktiivisina, tukijana, muutoksen katalysaattoreina ja jopa johtamisen kumppaneina, kun organisaatioita kehitetään, muutetaan, uudistetaan ja palveluja integroidaan. Ja me tosiaan tätä tärkeää kysymystä heräteltiin tuolla kentällä eri tasoilla ja käsitellään sitä tämän muutosta edistävän organisaatiokansalaisuuden käsitteen kautta. Eli sillä tarkoitetaan työntekijöiden, erityisesti työntekijöiden mahdollisuuksia, halua vaikuttaa, olla aktiivisesti, kriittisesti mukana näissä erilaisissa kehittämisprosesseissa, tuoda sitä ruohonjuuritason ääntä esille niihin palvelujen kehittämiseen. Ja tässä yhteydessä, niin kuin näette, niin kun ollaan tätä asiaa kysytty, niin siinä hyvin vahva tuki tulee organisaatioiden eri tasoilta ja erityisesti johdosta, on se sitten strategista keski- tai lähijohtoa, että ilman muuta työntekijät, henkilöstö on se tärkein voimavara tässä muutoksen tekemisessä ja kehittämistyössä ja integraatiossa. Ja tätä Ilmokin jo alkupuheenvuorossaan toi esiin. Joten hyvin paljon odotusta, jopa ehkä velvoitetta kohdistuu työntekijöihin tältä osin. Mutta samaan aikaan kuitenkin tunnistetaan, ja erityisesti työntekijät tunnistaa niitä ristiriitoja, jotka liittyy käytänteisiin, mahdollisuuksiin, rakenteisiin, toki työn luonteeseen, jotka estää tai ainakin hidastaa tai vaikeuttaa tätä aktiivista ikään kuin vaikuttamistyötä, muutosta edistävää työntekijyyttä tai organisaatiokansalaisuutta. Ja ne keskeiset asiat, mitkä siihen liittyy, mitkä tuli esille jo myös Timon osuudessa, toisellakin tapaa liittyy näihin asenteisiin, niin työntekijöiden omiin kuin organisaatioiden muiden toimijoiden asenteisiin, liittyy sitoutumiseen, mihin sitoutuu, miten vahvasti sitoutuu, miten kokee sen osaksi omaa työtään tai nimenomaan työn lisäksi tapahtuvaa vaikuttamista ja jotain sellaista, joka ei välttämättä näy siinä omassa päivittäisessä tekemisessä. Se liittyy hyvin vahvasti luottamukseen, eli että kokee, että itseen, omaan työhön, osaamiseen luotetaan, ja toisaalta myös luottamuksen osoittaminen toiseen suuntaan, ja sitä kautta arvostuksen osoittaminen puolin ja toisin. Ja sekä tietenkin myös rakenteisiin ja käytäntöihin, eli kaikkeen siihen, jolla sitä mahdollistetaan, että tulisi aitoja vaikuttamisväyliä, kanavia, niitä hyvin kriittisesti tuodaan esiin, että muutosviestinnän perusalkeet ei aina toteudu näissä isoissa organisaatio- ja integraatio-uudistuksissa, joissa viestintä on hyvin paljon ylhäältä alas ja nimenomaan aika kaukaa ja kohtaamattomuutta koetaan. Eli ei pääse aidosti osallistumaan
ei pääse aidosti jakamaan sitä arjen ruohonjuuritason osaamista, ymmärrystä, eikä myöskään ikään kuin sitä kautta koe, että saa tukea omalle työlle ja sille panokselle, mitä ehkä haluaisi sinne kentälle ja varsinkin kehittämiseen antaa. Eli nämä on tämmöisiä kriittisiä kohtia, joihin nimenomaan johtamisella, siellä niillä käytänteillä ja niiden näkyväksi tekemisellä ja niiden tiedostamisella voidaan vaikuttaa, mutta toki myös ihan koulutuksella, niin ammattilaisten, työntekijöiden, sote-ammattilaisten koulutuksella, kun myöskin johtamiskoulutuksella, kun mietitään niitä perusosaamisvalmiuksia, jotka on myös osin vähän jotain muuta kuin sitä sote-ammattilaisen ammatillista osaamista. Eli mitä nämä tämmöiset niin sanotut yleisemmät työntekijyystaidot edellyttää eri tahoilta, organisaatiolta ja toimijoilta itseltä. Yksi meille sitten vielä joku kysymys. Kyllä. Joo. Päästään taas äänestämään. Tuo oli kurja. Joo. Eli tämä kysymys tähän viimeiseen asiaan liittyen, mikä kiinnostaa meitä, on myös se, että miten te itse koette omassa organisaatiossanne, että ovatko työntekijät aktiivisia muutoksen edistäjiä? En tiedä, pitääkö olla tästä huolissaan vai miten suhtautua. Tuloksen näyttää yllättävän tasaiselta, voisiko sanoa näin. Että ilmeisesti siihen voi vaikuttaa monet tekijät ja varmaan yleisö käytännöstä ja omasta kokemuksesta, niin kuin me jokainen voidaan varmasti tunnistaa niitä tekijöitä, mitkä siihen vaikuttaa. Nyt tekisi tietysti mieli tähän sitten jatkaa, että jos työntekijät eivät ole aktiivisia muutoksen edistäjiä, niin mikä sen estää? Mitä erilaisia asioita? Siinä on varmasti myös työyhteisökohtaisia, mutta taas kannustan, että tällaisen asian voi nostaa esille ja jäädä miettimään, että mikä siellä estää. Juuri näin, mutta tehtäisikö niin, että kuultaisiin välillä sitten, että miltä se todellisuus tuolla käytännössä vaikuttaa ja kehittämispäällikkö Sirpa Salinto Hyvinkään sairaanhoitoalueelta on lupautunut kertomaan vähän, että mitä kuuluu Hyvinkään sairaanhoitoalueelle Keski-Uudellemaalle. Ja sitten kehitysjohtaja Merja Tepponen siellä niin on luvannut kertoa, että mitä Exotessa on meneillä ja miten ne kytkeytyy näihin Kopen teemoihin. Niin tehdäänkö niin, että Sirpa aloittaa? Ja nyt meillä on sellainen tilanne, että niin Sirpa joutuu lähtemään aika pian. Et niin siksi Sirpa aloittaa, ja jos sopii kaikille, niin Sirpalle kohdistetut kysymykset. On siinä vaiheessa, ei mitään. Niin Sirpalle kohdistetut kysymykset voi tulla siihen heti alkuun sitten. Niin eikö se ollut niin, että sun pitää monet, sun joo. pitää päästä lähteä? Joo. Ja kiitos Kaarina, mä tämän sun antaman käsikirjoituksen mukaan niin about 5 minuuttia tähän nyt pyrkinyt rykäisemään. Voi mennä vähän pitemmäksi, mutta mä oon lähtenyt siitä nyt liikenteeseen, eli mä tosiaan edustan Hyvinkään sairaanhoitoaluetta ja vielä konkreettisemmalla tasolla niin Hyvinkään sairaalaa ja sen johtamista. Ja mä oon nyt parista Kopen julkaisusta niin tehnyt muutaman noston, että mitä siellä on tutkimustuloksena ja sitten vuoropuhelu sitä, että mitä me ollaan siellä Hyvinkäällä tällä hetkellä käytännössä tekemässä ja millä ajatuksella. Eli mä voin heti lähtötilanteessa jo sanoa, että nämäkin, mitä mä sieltä julkaisusta on ihan randomina poiminut tuloksina, niin kyllä ne hyvin kuvastaa sitä tuntumaa, mikä itsellä on sitä kenttää vasten. Ja mä oon nyt nostanut ensimmäisenä tuon sähköisen palvelun liittymät osaamistarpeet, koska se nyt on valtakunnallisestikin varmaan yksi keskeinen haaste. Hyvinkäällä meillä käytännön tasolla se tarkoittaa tässä hetkessä sitä, että meillä on tulossa uusi potilastietojärjestelmä, joka on myös sisältää tämän MAISAN, joka on tavallaan potilaan tunnisteinen asiointikanava. Ja sitten siinä rinnalla meillä myöskin on käyttöönotossa terveyskylän digihoitopolkuja. Eli nämä on niitä käytännön asioita, mitä me ollaan pyritty nyt käyttöön ottamaan tai pyritään käyttöön ottamaan. Ja mä itse hahmotan sen niin, että kyse on hyvin pitkältä niin organisaatiojohtamisesta.
Ja nimenomaan niin, että ylimmän johdon pitäisi kyetä niin turvaamaan se, että organisaatiossa on näitä muutoksia vasten riittäviä asiantuntijaresursseja. Ja erityisesti projektijohtamiseen liittyen. Koska näistä tutkimuksista hyvin näkee, että esimiestaso on hyvin ahdistunutta, koska heille tulee hyvin valtava erilaisia paineita ja haasteita, ja siinä on aikamassa viidakossa, että mitä heidän loppupeleissä pitää osata, ja he ei voi kaikkea osata, ja sen takia tämmöinen asiantuntijaosaaminen johtajien esimiesten tueksi siellä organisaatiossa on erittäin tärkeä. Ja jos tässä tämä projektijohtamisen osaaminen on riittävää ja kykenevää, niin silloin se kykenee jollakin aikajänteellä niin vastaa näihin osaamisen haasteisiin. Nimittäin hyvä projektijohtaminen on syönyt sen, että ensinnäkin nämä työtapojen muutokset, toimintamallien muutokset, että mitä muutoksia se tuo siihen työn tekemiseen, niin kuuluu hyvään projektisuunnitelmaan. Ne käydään jo etukäteen läpi ennen käyttöönottoja. Ja sitten hyvä projektijohtaminen ja suunnittelu on syönyt myös sen, että sinne on laadittu viestintäsuunnitelma, ja silloin se tarkoittaa, että on suunniteltu, että mitä tietoa esimiehet tarvii, mitä tietoa työntekijät tarvii, mitä tietoa asiakkaat tarvii. Ja sitten hyvä projektijohtaminen tietysti myöskin sisältää sitten ne koulutussuunnitelmat. Eli jos tätä asiantuntijaresursseja ja osaamista, niin organisaatiojohto huolehtii, että sitä on riittävästi, niin pystytään monta ongelmaa taklaamaan. No sitten on se toinen asia, eli tämä johtamisen kehittyminen ja johtamisosaaminen. Tässä on sitä käytäntöä vasten, mä oon huomannut, että esimiehellä on nimenomaan, että jos tätä asiantuntijatukea riittävästi, että he yrittää saada sitä sisällöllistä puolta, vaikka sitten näihin sähköisiin palveluihin, niin tosi syvältä haltuunottoon, niin saattaa olla sitten, että niitä paukkuja tai osaamista ei ole nimenomaan sitten se muutoksen läpivieminen sinne henkilöstöön päin. Eli sen ajan varmistaminen, että siinä keskusteluja käydään, mitä tässä tavoitellaan ja minkä takia. Eli esimerkiksi täytyy organisaatio huolehtia siitä, että johtajilla on sitten tätä muutosjohtamisen osaamista. Ja paitsi että turvataan tämä osaaminen, niin sitten organisaatiossa on äärimmäisen tärkeää myös, että miten näitä johtamisrakenteita rakennetaan, mikä systematiikka niissä on. Ja meillä on nyt tällä hetkellä hyvin vahvasti Hyvinkäällä, niin hyödynnetään tätä Lean-metodia ja sitä kautta kerroksittain johtamista. Eli ihan se päivittäisjohtamisen taso ja sitten se keskijohto ja ylijohto, niin saataisiin sitten aikuisten oikeasti keskustelemaan keskenään ja se tieto kulkemaan alhaalta ylös ja ylhäältä alas. Ja tämä korostan, että tämä on oikeasti kulttuurin muutosta ja tämän luominen, rakentaminen, niin se ei tapahdu hetkessä. Ja sitten ihan detailina vielä tuossa, että kun tässä sähköiseen asiointiin liittyen oli tämä, että työntekijätkin puhuu myös siitä, että heillä ei ole riittävästi aikaa ja resursseja ja osaamista, niin ohjata niitä asiakkaita, niin se kaikki ohjaaminen tarvitse välttämättä tapahtua sillä vastaanotolla, eikä ole järkevä työnjako, niin meillä on nyt sairaalatasolla pyrkimystä myös siihen, että me profiloidaan uudestaan tätä meidän potilasopimuskeskusta SOPPI-palvelukeskukseksi, jonka yksi tehtävä on myöskin sitten olla asiakkaiden ohjauksen tukena sähköisissä palveluissa, eli meidän henkilöstö voi ohjata sitten asiakkaita myös siihen pisteeseen. Seuraavani. Ai, sorry. No sitten tämä seuraava nosto oli nimenomaan näissä tutkimustuloksissa tämä palvelujen integraatioon liittyvät osaamistarpeet, ja mä otin nyt tässä tämä tarve ihan siellä sairaalan organisaation sisällä, miten eri ammattiryhmät ja toimijat integroituu keskenään. Se tiimityö ei ole itse tarkoitus, mutta se pitää rakentaa oikeisiin kohteisiin, jotta professiot ei toimi siellä toisistaan irralla ja muun muassa päällekkäistä työtä. Mutta nyt mä oon tässä nostanut erityisesti tämän integraation niin sitten yli organisaatiorajojen, eli miten Hyvinkään sairaala niin toteuttaa sitten tätä yhteistyötä ja integrointia niin alueen kuntien, eli tällä hetkellä Keosote-kuntayhtymän kanssa meidän alueen 5 kuntaa on tehnyt Keosote-kuntayhtymän. Ja tässä
tässäkin tullaan johtamiseen ja nimenomaan sen strategisen ja ylimmän tason johtamiseen. Eli täytyy luoda ne yhteistyöverkosten rakenteet systemaattisesti. Eli kun tässä oli aikaisemmin just siitä ihan organisaation sisälläkin, että tarvitaanko fyysistä läheisyyttä, niin se ei kaikissa tilanteissa ja tällä tasolla varsinkaan ole mahdollista, mutta sen mukaan, että nämä yhteistyöverkoston rakenteet systemaattisesti luodaan, niin ne ajaa sitä vielä vahvemmin sitä samaa asiaa. Ja tietysti tähän sitten tarvitaan rinnalle tämä hyvin vahva tiedolajin johtamisen osaaminen ja tietysti se, että sitä tietoa myös sitten on käytettävissä niin johtamisen eri tasoilla. Ja kas kummaa, me tullaan tässäkin asiassa myös siihen asiaan, että se hankeprojektijohtaminen on erittäin keskeistä, että nämä eri organisaatioyhteiset projektit ja hankkeet, näitä yhteisiä asiakasprosesseja vasten, niin saadaan sitten systemaattisesti suunniteltua, läpivietyä ja ohjattua. Tämä oli mun puheenvuoro. Nyt. Kiitos Sirpa. Herättikö tämä, mä en tiedä missä kohtaa Sirpa syöksyi ovesta ulos. Kyllä mulla on tätä tässä vähän. On selvä aikaa. Niin joo, Anu ole hyvä, odota pikkasen, mä tuon sulle mikrofonin. Joo, kiitoksia. Olen Anu Niemi, toimin täällä THL:ssä reformityksikön päällikkönä, mutta entinen elämä on ollut Siun soten kehittämisjohtajana. Ja tunnistan kauhean hyvin noita samoja piirteitä, mitä sun esityksessä, mutta ootko törmännyt sellaiseen, että pitää ihan systemaattisesti ruveta käymään läpi myös niistä asioita, joista pitää luopua? Ehdottomasti, toi oli hyvä pointti. Juuri näin. Eli kun mä puhun tuosta kulttuurimuutoksesta ja sitten noiden johtamisrakenteiden uudistamisesta, niin siinä on se ehdoton edellytys, että sitä ei liimata sitä uutta sen vanhan päälle. Se on erittäin keskeinen asia. Ja me on nyt tässä kerroksittain johtamisessa, että ne johtamistasot, mitä meillä on, niin nimenomaan me käydään niitä johtamisroolituksia, että mitä se johtamistekeminen on, niin siinä on aikamoinen putsaaminen. Yleensä auki avata, että mitä tällä hetkellä tehdään ja mihin meidän pitäisi päästä. Esimerkkinä, niin kyllä, tuo on erittäin tärkeä asia. Onko muita? Jos ei just nyt, niin Sirpa, tuu tänne meidän kanssa. Joo. Ja sit sä vaan ampaset ovesta ulos, kun sun täytyy lähteä. Nyt Merja voisi kertoa Exoten kuulumisia. Joo, kiitoksia. Mä lähestyn tätä vähän tämmöisen integroidun sosiaali- ja terveydenhuollon kuntayhtymän näkökulmasta ja siitä kokonaisuuksista ja viitekehyksestä, mitä on eletty sillä lailla sieltä 2010-luvulta. Ja tämähän on tehty tämä kysely siellä noin 2017-18 ajatusta ja vähän peilaan tätä asiaa sinne päin. Eli silloin kun lähdettiin liikkeelle tämmöisen integroidun kuntayhtymän ja Exoten kanssa, niin tavoitteena tietenkin oli tämä integraatio ja tässä kyselyssä näitä esille nostettuja asioita, mitä täältä tulee, niin hyvin monet on sellaisia, joiden allekirjoitan ja niissä ollaan edelleen. Mutta se, mitä tässä matkan varrella on tietyllä tavalla tapahtunut, on tehty näitä palvelurakennemuutoksia, johtamisen muutoksia, on tehty helpot asiat. Nyt on tehty ne helpot asiat, kun ollaan tässä. Mutta nyt on päästävä seuraavalle asteelle, ja se on huomattavasti vaikeampi. Mietitään tätä talouden tilannetta esimerkiksi. Rakenteilla pystytään tietyllä tavalla saamaan niitä esimerkiksi tekemään niitä muutoksia, jotka mahdollistaa tämän. Mutta nyt päästään siihen vaiheeseen, että on todella luovuttava saadakseen jotakin uutta. Tehtävä niin kuin sellaisia muutoksia, jotka ovat erityisesti pään sisällä. Meidän jokaisen pään sisällä. Ja niiden muuttaminen on se kaikkein haasteellisin kohta. Ja sillä lailla se integraation näkökulma näiden ammattilaisten siiloista pääsemiseen ja muuhun, niin haastaa hyvin monella tavalla sitä tekemistä. Käytössä meillä on myös ihan lean-johtamista ja muuta, mutta nyt meillä on niin kuin juuri eilen valtuusto hyväksyi meidän strategiset linjaukset jatkon kehittämiseen, mutta se teki sinne myös ponsia tiettyjen asioiden eteenpäin. Ja se nosti muun muassa sellaisen asian, että meidän pitää vielä digitalisaatiossa päästä niin kuin vielä
haasteellisemmalle tasolle. Siinä oli asetettu tavoite noin 5 miljoonaa 28 henkilötyövuotta vuosittain suunnilleen säästötavoitetta. Mutta sen ohjelman avulla meidän täytyy vähän pidemmälle vielä päästä ja saada niitä muutoksia. Ja kuitenkin kun katsotaan tätä niin kuin kokonaisuutta, niin maakunnista sähköisiä palveluja käytetään tällä hetkellä eniten. Eli se muutos, se tarkoittaa kansalaisen näkökulmasta monenlaista muutosta. Se tarkoittaa ammattilaisten johtamisen ja monien muiden asioiden kohdalla. Meillä noin 51 000 käyttää jo sähköistä asiointia, mutta se on hyvin minimaalisia asioita, mitä siellä tehdään. Se haastaa meidän ammattilaiset tekemään asioita toisella tavalla. Ja monia muita, ja laittamaan se sinne prosesseihin. Et se, mitä tässä matkan varrella on myös tullut selväksi, niin on sillä lailla, tai sanotaan ei selväksi, mutta ehkä pikkusen tietoa lisää, niin on se, että esimerkiksi ei riitä, että kuvataan joku prosessi. Se on vasta hyvin pieni osa sitä asiaa, sitä prosessista. Ei riitä, että me on kuvattu se jonnekin IMSiin tai muihin tietojärjestelmiin, mutta se, että kuinka se toimii käytännössä, minkälaiset työkalut meillä on sen toteutukseen, onko meillä sähköisiä työkaluja siinä. Tällä hetkellä meillä on hyvin monta näitä prosessinohjaustyökaluja, josta nähdään, että miten se asiakas oikeasti siellä prosessissa, mitä sille kuuluu, missä ovat ne katvealueet, niin niiden osalta tarvitaan niin kuin vielä niin kuin erilaisia asioita vielä eteenpäin. Meillä on tämä digitalisaatio-ohjelma uudessa tosiaan siinä strategialuonnoksessa. Sitten siellä on myös tämä toimintakykyohjelma, jossa niin kuin tämä hyvinvoinnin, terveyden edistäminen, tämmöinen elintapaohjauksen, kuntoutukset vieminen eteenpäin. Vielä palvelurakenteet. Meillä on noin 5% tällä hetkellä esimerkiksi iäkkäiden osalta ympärivuorokautisessa hoidossa. Tavoitteena on 4% vielä niin kuin saada eteenpäin. Siellä on hyvin isoja tavoitteita eri tavalla vie eteenpäin. Ja nimenomaan tämän asiakasohjauksen, mikä täällä tuli, eli tämä digitaalisuus, asiakasohjauksen uudenlainen malli vielä siihen ja näiden erilaisten toimintamallien. Ja sitten kolmas ohjelma on työhyvinvointiohjelma henkilöstön osalta, että miten henkilöstön työhyvinvointia pystymme vielä viemään eteenpäin. Ja sinne on myös tavoitteet asetettu eri tavoin ja toimenpiteet. Ja niitä työstämme eteenpäin yhdessä henkilöstön kanssa tästä seuraavat aikaa. On periaatteessa noin 1,5 vuotta hyvin isojen muutosten osalta viedä tätä asiaa eteenpäin. Mutta jos tässä summaa, niin nämä asiat, mitä täällä tutkimuksessa on, niin ovat niin kuin keskeisiä. Mutta se, että niitä ei, että vaikeinta on integroinnin toinen aste, jossa se muutos tapahtuu jokaisen päässä. Kiitoksia. Aikamoinen kiteytys varmaan. Hei, Vuokko, Sanna, Timo, tulkaa tekin tänne eteen. Ja jatketaan tästä nyt keskustelua tästä aiheesta niin kuin ihan keskenämme ja yhdessä teidän kanssa. Niin mitäs ajatuksia nyt? Me ollaan kuultu pikkasen muutamia pintaraapasuja niistä asioista ja ilmiöistä, mitkä tänne Kopen yhteydessä on noussut esiin. Ja me ollaan kuultu, että kyllä ne oikeasti on totta käytännössä, niin kuin varmaan teidän jokaisen arkikokemuskin vahvistaa. Nämä on ollut kiinnostavia nämä kysymykset, mitkä on tullut siitä, että mistä sitä tukea tulee. Miten nähdään työntekijän rooli muutoksessa esimerkiksi. Mutta mitä terveisiä ajatuksia teille herää? Ole hyvä, pieni hetki mä tuon sulle mikrofoni. Kiitos, olen siis Sanna Hirsivaara tuolta opetus- ja kulttuuriministeriöstä, toimin siellä korkeakoulu- ja tiedepolitiikan lukiokoulutuksen osastolla ja olen ollut tässä ikään kuin projektipäällikön tehtävässä tässä osaamisella sote-hankkeessa. Ja olisin Merja Tepposelta halunnut kysyä, että mä niin kuin kuulin tästä esityksestä niin kuin tähän johtamiseen ja niiden niin kuin prosessien niin kuin kehittämiseen liittyvää työtä. Mutta miten teillä Exotessa, onko teillä ollut tämä niin kuin tehtäväkuvien laajentaminen ollut niin kuin yhtenä niin kuin työkaluna tässä, erityisesti niin kuin kustannusten hillinnän näkökulmasta? Kiitos. Kyllä
Kyllä on ollut ja on edelleen hyvin vahvasti se mukana siinä, että meillä on esimerkiksi rajattuja lääkkeen määräämishoitajia tällä hetkellä noin 36 ja niitä on lisää koulutetaan. Nyt kun tuli tämä muutos kotisairaanhoitoon, niin seuraava ryhmä on siellä jo aloittamassa, samoin kuin on erikoissairaanhoidossakin jo aloitettu koulutus sillä lailla. Meillä on tämmöisiä fysioterapeuttia, joilla on tämmöinen laajennettu työnkuva ja toimenkuva. Eli tavallaan menee niin kuin, että ne on lääkärin käyntiä korvaavia fysioterapiakäyntiä tuki- ja liikuntaelin asioissa. Samoin suun terveydenhuollossa on joitakin tämmöisiä. Meillä on kyllä eri puolella. Sosiaalityöntekijän osalta on myös tehty näitä erilaisia. Ja aikanaan oli myös etuuskäsittelijä ennen tätä Kela-korvausmuutosta tai Kelalle siirtoa muutosta, niin näitä asioita. Ja nähdään se hyvin merkittävänä. Ja nimenomaan meillä on nyt sitten katsottu myös tätä eläköitymistä, että missä ammattiryhmissä tarvitaan entistä enemmän näitä asioita. Ja aloitettu sitten niitä koulutuksia yhteistyössä eri yliopistojen kanssa, mitä meidän alueella ei ole. Esimerkiksi aikaisemmin on koulutettu jo näitä röntgenhoitajia, sitten bioanalyytikkoja ja nyt on sosiaalityön osalta aloitettu semmoinen yhteistyömalli, että tässä niin kuin monella tasolla. Ja sitten sen unohdin sanoa, että mikä niin kuin tähän johtamiseen liittyy, se työntekijöillä kaipuu tietynlaiseen autonomiaan, mutta toisaalta sitten on se lähiesimiehen tuki, että löytää se tasapaino, että milloin autonomia ja esimiehen tuki on sitten tasapainossa, niin se on se haaste. Ja siihen on myös aloitettu yhteistä semmoista hanketta ammattiopiston ja ammattikorkeakoulun ja meidän kotihoidon kanssa, että haetaan tämän tyyppisiin asioihin. Eli sen osaamisen, kansalaisen autonomian ja työntekijän autonomian. Tämä oli vähän pitkä vastaus, mutta eri puolelta. Nyt meillä on tämmöisiä, nämä ei ole mitään palloja eikä muuta, mutta vaikka me nyt vähän heitelläänkin tämmöinen niin mikrofoni, niin ole hyvä. Eveliina, esitteletkö vähän itsestä? Joo, myöskin? Eveliina Saari, Työterveyslaitos ja ohjelmajohtaja. Kiitos esityksistä. Merjan puheenvuorossa tuli esiin tämä, että te olette panostanut työhyvinvointiin myös. Ja tässä muutostilanteessa sehän on erityisen tärkeää. Mä oikeastaan kuulisin mielellään sekä tutkijoilta että Merjalta, että mitä se käytännössä on muutostilanteessa ja miten sitä työntekijän toimijuutta, joka myös tuli tässä esiin, että miten sitä käytännössä voisi tukea, että siellä muutoksessa on osallisena. Että sekä käytännön että tutkijoiden esimerkkejä tästä. He ovat kohteliaita nyt toisille. No sillä lailla, että varmaan tämä työhyvinvoinnin tuki ei välttämättä ole aina ollut riittävää, että sen heti sanon. Että, ja kaikissa näissä niin sanon sen, että on päästy pieni matka eteenpäin, mutta ei ollenkaan perillä olla, että sillä lailla näitä tarvitaan erilaisia toimenpiteitä. Mutta yksi on, silloin kun aloitettiin tämmöinen integroitu, niin alkuun oli ihan sitä johtamiskoulutusta ja erilaisia koulutuksia ja valmennuksia on ollut niin kuin matkan varrella tässä. Ja nyt tämä työhyvinvointi, että mitä kuuluu, meillä on tällä hetkellä menossa niin kuin olemme siinä Työterveyslaitoksen siinä osiossa, jossa sitten käydään jokaisessa yksikössä myös läpi ne omat kehittämis, mitkä on ollut niitä sellaisia kehitettäviä asioita, mitkä on hyvin, ja joka yksikkö tekee toimenpiteet sitten ja miettii, että miten niitä asioita viedään eteenpäin. Että, ja sitten on semmoisia myös näistä onnistumisista on pienimuotoisesti voitu niin kuin pienesti palkita, mutta olisi voinut olla enemmänkin tähän panostusta. Että kaikkea ei ole tehty, mutta valmennusta, koulutusta, puuttumista, myös se, että näitä varhaisen tuen mallia on käytössä eri tavoin näissä esimerkiksi sairaspoissaolojen osalta. Ja myös sitten sitä, että on jos ei selviydy esimerkiksi niissä tehtävissä, niin voidaan katsoa, että löytyykö muuta tehtävää, missä voitaisiin sitten tehdä näitä asioita. Ja
siinäkin on semmoisia ihan hyviä onnistumisia, että sanotaan, että tällä hetkellä meillä on esimerkiksi näitä kotihoidon videokäyntiä noin 80 000 vuoteen, niin osa niistä on juuri silleen, että jos on vaikka fyysisiä juttuja, joita ei pysty tekemään, niin näitä pystyy sitten tekemään. En tiedä vastaanko Evelina ihan sun kysymykseesi, mutta yksi mikä meillä nousi esille tässä on se, että kun on hajautettu organisaatio, niin myös lähijohtaja voi olla kokea olevansa etäällä hajautettuna ja hänen oma lähinjohtajansa onkin jossain etäällä. Ja sitten tässä korostuu tietysti niin kuin työntekijöiden ja lähijohtajien välinen vuorovaikutus, mutta on myös joitain asioita, joissa sitä tukea pitäisi saada kollegalta. Ja mä luulen, että tämä on semmoinen, missä joudutaan vielä miettimään aika paljon. Me voidaan myöhemmin palata sitten siihen, mikä Exotessa on aika mielenkiintoinen, on tämä lasten ja nuorten talo ja moniammatillinen yhteistyö, mutta palataan siihen sitten. Joo, ehkä tässä on parikin puolta. Että siis toisaalta niin tämä moniammatillinen yhteistyö on omalla tavallaan voi parantaa sitä yhteistyötä tai työhyvinvointia. Että jos ajatellaan, että joku terveyskeskuksen prosessit saadaan kuntoon, niin lääkärille ei tule enää kaikki potilaat, saadaan vähennettyä niitä ikään kuin käyntejä, koska ei tarvitse enää mennä lääkärin kautta, jotta pääsee johonkin eteenpäin. Ne pyöräoviasiakkaat saadaan ehkä hallintaan, kun saadaan se asiakas oikealle ammattilaiselle suoraan. Eli tässä on periaatteessa niin kuin ihan myös työhyvinvoinnin kannalta hyviä mahdollisuuksia. Mutta sitten tämä moniammatillinen yhteistyö saattaa tuottaa myös vähän semmoisen ikään kuin epäselvän ja rajattoman työnkuvan, joka voi olla tietysti myöskin riski, että missä kohtaa mun tehtävän rajat oikein kulkee. Mutta sitten tässä niinku muutostilanteessa siitä kannattaa tuon Anu Kailasen artikkeli lukea yhteiskuntapolitiikasta. Ne on aika karuja kertomuksia. Sitten taas tämä, kun ajatellaan, että pistetään montako kuntaa teillä Exotessakin nyt olikaan 9 ja oliko sinun suhteessa 13 vai paljonko siellä nyt olikaan, niin se muutosprosessi on aivan valtava ja siinä niin kuin yksittäinen työntekijä on aika lailla vähän niin kuin oliko se lastulaineella vai mikä se ilmaisu nyt olikaan. Ja sitten samaan aikaan näissä kaikissa organisaatioissa näyttää tapahtuneen se, että sitä johtamista viedään kauemmaksi. Eli on isompia yksiköitä tai mitä ne nyt lienee nimeltäänkään. Ja se lähiesimies on entistä kauempana ja lähiesimiehen seuraava esimies taas on ehkä jossain muussa kaupungissa tai ties missä. Saattaa olla eri ammattiryhmästä kuin aikaisemmin, eli sitä omaa niin kuin, tukea ei välttämättä oikein löydykään. Ja sitten jos ajatellaan, että siinä yhteydessä pitäisi sit kehittää tätä integraatiota, niin se on aika monen hidaste tämä organisaation uudistus tässä samoin. Joo, ja jos voi tuohon jatkaa vielä, niin nimenomaan niin kuin työntekijöiden näkökulmasta hyvin tulee meillä esille se, miten muutos on monille uhka, ihan konkreettinen uhka, että hyvät käytännöt häviää tai tulee jostain mystisiä ohjeistuksia, jotka vaihtuu päivittäin ja ei ole linjaa eikä tiedä ikään kuin mihin on menossa. Et osa on hyvin innokkaita, valmiita ja halukkaita osallistumaan tekemään ja hyvin resilienttejä taipumaan monenlaiseen, mutta sitten toisaalta törmäävät siihen ehkä hierarkian, ehkä lähijohtajan ja johtamisen etäisyyteen, joka on siis se selkeän haaste hyvinvoinnin näkökulmasta. Eli se yksin jääminen autonomian nimissä tai tuen mahdollistaminen, tuen vahvistaminen etäjohtamisen ja muilla tavoin, niin kuin kollegojen moniammatillisen työn kautta, jotta se positiivinen ajatus siitä, että on mahdollisuus vaikuttaa, on mahdollisuus autonomisesti toimia ja kehittää, niin saisi myös sitten tuen siihen taakseen. Että se on selkeästi semmoinen työhyvinvoinnin uhka kyllä kentällä. Tuonne on tullut kiinnostavia kysymyksiä tänne meidän viestiseinälle. Tämä integraatio johtamisen haasteena, että miten esimiesten koulutus ja valmennus kannattaisi rakentaa? Löytyykö nyt tämän Kopen tulosten pohjalta tai Exoten kokemusten pohjalta siihen nyt semmoiset niin kuin 2-3 niin kuin selkeätä linjausta, että mistä kannattaa aloittaa? Ja tämä taitaa olla eniten niin kuin Timon tonttia. No, mä epäilen, että Soil varmaan ottaa tämän asian haltuunsa kohtapuoleen vielä paremmin, mutta siis kyllä näitä on näitä malleja ainakin Siun Sotessa ja oliko Exotessa myöskin näitä
että on ikään kuin useampi ammattiryhmä, siis tarkoitan niin kuin näitä peruskoulutuksia enkä työelämässä olevia, jotka käsittelee samaa oikeaa asiakastapausta tai sitten kuviteltua asiakastapausta, siis tyyliin sosiaalityöntekijä, sairaanhoitaja ja lääkäri, jotka on niin kuin yhdessä pohtimassa, että mikä tämän asiakkaan tilanne on, joka auttaa aika paljon sit siihen, että opitaan ymmärtämään sitä toisten näkökulmaa. Mutta sitten tietysti tämä työelämässä olevien, niin se edellyttää sitten taas työpaikoilta aika paljon enemmän, ja se ei välttämättä niin kuin pelkästään koulutuksen haaste, vaan siinä pitäisi pystyä sitten koulutuksen ja sitten sen työelämän prosessien ja johtamisen ja ynnä muun kehittämistä tekemään samaan aikaan. Joo, jatkaisin tuosta. Jos mä ajattelen esimerkiksi maisterikoulutuksia, niin silloinhan tarkoittaa sitä, että katsotaan yliopistoissa sekä sitä johtamisosaamista, talousosaamista, että sitten mahdollisesti, jos siihen sisältyy substanssi, niin se, että mitä se substanssi tarkoittaa. Mutta puhtaasti johtamiskoulutukset on tietysti toisenlaisia, että niissä ei pitäisi enää tulla sitä rajaa. Mutta sitten se, että kun on tällaisia oppimispolkuja, eli lähden jostakin tutkinnosta, jatkan seuraavaan tutkintoon, niin kuten tuossa aikaisemmin sanoin, niin on varmaan syytä meidän esimerkiksi yliopistoissa miettiä sitä, että millä tavalla me puhutaan niistä toisen tieteenalan ihmistä, toisen ammattiryhmän ihmisistä. Sitten taas jos ajatellaan kun johtamisen täydennyskoulutuksia, niin kyllä niissä tänä päivänä ainakin pyritään, ainakin meidän oppimissuunnitelmissa yritetään päästä niin kuin rajat ylittävään, että siellä ei olla oman professionsa edustajana, vaan nimenomaan johtamisen ja johtamisosaamisen opiskelijana. Mutta nämä valitettavasti muuttuu hitaasti, ja joskushan voi käydä myös niin, että kun se hyvän MBA-koulutuksen saanut tai hyvän maisterikoulutuksen saanut ihminen tulee sinne työpaikalle takaisin, niin hänet pistetään siihen entiseen rooliin ja sen oman mahdollisen aikaisemman profession edustajat todella sanoo, että pidäthän meidän puolia. Ja tämä on minusta semmoinen kuin mahdollisuus myöskin sille työpaikoilla, että keskustellaan näistä avoimesti, koska ei ongelmaa voi korjata, jos ei tiedä, mikä on se ongelma. Ja se, että se johtaja ei kokisi, että minä olen varmaan väärässä, vaan että hän uskaltaisi nostaa sen asian näkyville. Lyhyt kommentti vielä. Kun nyt painotetaan aika monella koulutuksen tasolla tätä työssäoppimista, siihen liittyen sitten harjoitteluiden osat kannattaa seurata Twitteriä ja meidän sivuja. Sinne tulee jossakin vaiheessa Anu Kailasen juttua harjoitteluista ja sen vaikutuksista myöhempään elämään. Mutta minulla olisi hieman kerettiläinen näkemys tästä työssäoppimista. Eli mielestäni se sisältää jonkunnäköisen riskin siitä, että jos kovasti painotetaan työssäoppimista, niin opitaanko siellä oikeita asioita. Että jos kaikki työpaikat tällä hetkellä sanoo, että meidän pitäisi muuttaa toimintaa, että me toimitaan vanhanaikaisesti, ja sitten sinne menee harjoitteluun tai työssäoppimiseen ihmisiä, niin oppiiko ne nyt sitten siellä sen vanhan väärän toimintatavan? Eli miten saadaan työssäoppimisessa kehitettyä sitten sitä uutta tulevaisuuden toimintatapaa? Tämä on mun kysymykseni, ja hieman huolettaa se, että jos lisätään työssäoppimista kovin paljon. Joo, ja vielä näitä tästä integraatiojohtamisesta ja sen oppimisesta, niin sillä lailla näkisin, että meillä on myös tämmöisiä tehty ihan tämmöisen verkostotyön käsikirjaa ihan sinne käytännön arkeen myös, että miten toimitaan siinä verkostoyhteistyössä ja näin, mutta yksi semmoinen ihan käytännön asia siellä arjessa, mikä auttaa tekemään oikeasti sitä yhteistyötä ja tämmöistä eri tavoin, niin voi olla juuri tämä tämmöinen sähköinen ICT-ratkaisu, joka pakottaa meidät toimimaan sen saman prosessin mukaan. Se ei anna meille vaihtoehtoja, vaan se, kun on yhteisesti sovittu ensin se yhteinen prosessi, niin sen jälkeen, kun sinä sitä asiakasta käsittelet, niin se vaan on tehtävä sen mukaan, tai se sanoo, että hetkinen, et tehnytkään näin, että tehdään näin, että kun siinä samassa prosessissa on monta eri ammattilaista ja eri ammatin niin kuin näkökulmaa, niin se voi myös auttaa siihen asiaan. Aina se ei ole ratkaisu, mutta se tukee tavallaan sitä, että mitä on yhdessä sovittu tehtäväksi, niin se toteutuu paremmin kuin silleen, että vaan sovitaan ja lähdetään jokainen omaan suuntaansa.
Mutta ennen kaikkea se yhdessä oppiminen tehdään ja opitaan niin kuin sitä tekemistä koko ajan, mutta painotan kyllä myös samalla lailla niin kuin koulutuksen roolia, koska ilman niin kuin ihan sitä perusoppimista siellä jo lähtötilanteessa, niin tarvitaan myös siihen. Ja esimerkiksi tämä palveluohjaus, monialainen palvelutarpeen arviointi, mitä näkisin, niin on sellainen, että me vähän kuvaisin sitä, että meillä Suomessa on oikeastaan tämmöistä ykkös- ja kakkostason koulutusta, jossa päästään tietylle tasolle. Mutta kolmannen tason, jossa pitää päästä syvemmälle, niin sitä ei ole vielä olemassa. Ihan lyhyenä lisäyksenä, niin toki koulutuksen kannalta kiinnostavaa on meidänkin tulosten pohjalta se, että ihan keskimmäisenä korostuu henkilöstöjohtamiseen liittyvät asiat. Eli henkilöstövoimavarojen johtamiseen liittyvät kysymykset ja ihmisten kohtaamiseen liittyvät kysymykset. Ja vaikka asiakkaita toivotaan digitaalisten ratkaisujen ääreen ikään kuin etävastaanotolle ja etäratkaisuihin, niin siinä on yksi sellainen koulutuksen paikka, miten myös ikään kuin johtaminen ja lähijohtaminen viedään siihen suuntaan. Enkä tarkoita, että se on ainut ratkaisu, mutta siinäkin varmaan on uusia mahdollisuuksia vielä ja nimenomaan niitä käytäntöitä, joita kannattaisi levittää ympäri Suomea, koska ne on ne käytännöt, on ne haaste. Totta, sitten Anu, ole hyvä. Joo, eli semmoinen asia, joka tässä keskustelussa ehkä jäänyt tai jota ehkä kannattaisi korostaa, on se, että itsestään niin kuin koulutus ja valmennus, ne on tärkeitä asioita, mutta sitten kun sitä muutosta eletään, niin se muutoshan tuntuu tosi pahalta. Siis se, että jos ei muutos tee kipeätä, niin se ei ole oikea muutos. Ja tarkoitan tätä sitä, että tämä vaatii ainakin tämmöisessä varsin stabiilissa sote-kuntakentässä, jossa ei välttämättä ole ihan aina ollut niin kauheasti turbulenssia, niin se on ihan uusi ilmiö. Ja sehän kohdistuu sitten ne iskut ja kivut niin nimenomaan niille esimiehille, jotka sitä asiaa joutuu siellä arjessa viemään eteenpäin. Et niillä pitää olla rautainen niin kuin kyky vaan uskoa siihen, että kyllä tämä niin kuin eteenpäin menee, vaikka kaikilta puolelta tuulee ja tuivertaa, koska se kuuluu siihen muutosprosessiin yhteen vaiheeseen. Tätä ei kauhean vahvasti ole niin kuin esille tuotu. Sen niin kuin teoriassa voi koulutuksessa kertoa, mutta sitten kun siinä turbulenssissa on, niin siihen hetkeen ehkä hyvä. Semmoinen oma käytännön kokemus on se, että meillä oli Siun soteessa rakennettu myös tällaisia esimiesten, no ehkä työohjaus on huono sana, mutta vähän sen tyyppisiä elementtejä, että ne samassa vaiheessa olevat esimiehet on paikka, jossa ne saa oikeasti ihan oksentaa sen pahan tai ahdistavan olonsa ulos, ilman että niin kuin kenenkään kasvot menee. Joo, ihan sama on meille ja hyvin paljon tätä. On samaa mieltä, että ne on ollut hyvin tarpeellisia. Joo, sitten vielä Anja. Anja, ja sitten nyt tulee se mun tehtävän ikävä puoli, ja sitten mä rupean pistää keskustelua vähän vähemmälle, ja siirrytään kohta seuraavaan aiheeseen. Niin Anjan jälkeen vielä annetaan tarvittaessa kommenttipuheenvuorot meidän alustajille. Joo, hei vaan. Mä oon Anja Noro, mä oon täällä THL:ssä tutkimusprofessori. Tutkimusprofessorina takaisin THL:stä taas. Mietin vaan tässä, mä oon kuunnellut näitä, kiitos näistä esityksistä ja näistä puheenvuoroista, mutta mä oon miettinyt sitä, että kun puhutaan henkilöstöstä, muutoksesta ja integraatiosta ja palveluohjauksesta ja mistä näin, niin tässä monta kertaa on nyt tavallaan se asiakas, että se asiakas niin kuin jää mun mielestä nyt niin kuin tasaveroisena toimijana sieltä niin kuin tavallaan tästä keskustelusta ulos. Ja jos näin käy, niin, ja kun puhutaan moniammatillista yhteistyöstä, niin ongelmana on se, että se kieli koskien sitä asiakasta ei ole yhteinen. Ja mun mielestä tämä on ihan hirvittävän suuri haaste sekä siellä työssäolossa ja siinä toiminnassa, mutta myöskin siihen koulutuksesta, että miten me saadaan ne eri toimijat puhumaan samalla tavalla niistä ja saamaan myöskin se asiakas puhumaan itse niillä samoilla käsitteillä, että missä mennään. Saattaisi kovasti helpottaa, että aina kun me uudistetaan kaikkea, niin me uudistetaan kaikkea muuta, mutta ei sitä, mikä on se kaikista tärkein. Miksi tämä järjestelmä on olemassa, se asiakas? Kyllä, tämä on erittäin tärkeä näkökulma, ja tämä on myös niitä keskeisiä asioita, joka auttaa ymmärtämään sitä integraatiota. Et kun katsotaan aina sen asiakkaan näkökulmasta, niin silloin se
antaa niin kuin jokaiselle ammattilaiselle myös oman roolin sen asiakkaan ympärillä. Ja se asiakkaan oman tavoitteenhan tulisi ohjata nimenomaan me ammattilaisia. Sitä varten ollaan olemassa, niin kuin Anja sanoi. Ja yksi tärkeä niin kuin koulutuksen kannalta on se, että järjestetään ja ihan pakollisena ratkaisuina järjestetään moniammatillisia koulutuksia, kuten meillä Itä-Suomen yliopistossa kaikki sosiaali- ja terveydenhuollon yliopisto-opintoja tekevät lääkärit, hoitotieteilijät, sosiaalityöntekijät, ne on samalla moniammatillisella opintojaksolla ikään kuin pakotettuna yhteistyössä vähän ainakin avaamaan sitä erilaisten käsitteiden maailmaa ja näkemysten maailmaa, vaikkakaan ei sitä siellä vielä ratkaista. Mutta siellä ne ensimmäiset siemenet kuitenkin ikään kuin itää ja varmasti vaikuttaa sitten tulevien sukupolvien ammattilaisiin. Joo, ja jatkasin tuosta vielä, että tosiaan, että kun, niin kuin kuvasit, niin ne sanat luo mielikuvia ja merkityksiä ja valtarakenteita, ja esimerkiksi se, että minkälainen niin kuin subjektius tulee käsitteeseen asiakas tai käsitteeseen potilas, ne on aivan erilaisia, ja näitä pidetään joskus niin itsestään selvänä, että niistä ei puhuta. Ja toinen, minkä tuossa Anu nostit esille, oli tämä työnohjauksen ja mentoroinnin merkitys, ja siinä on ehkä kaksi semmoista vaihtoehtoa, useampiakin vaihtoehtoja, mutta se, että onko se mentor siellä lähellä, onko yksilötyönohjaus, yksilömentor vai onko se ryhmässä tapahtuva vai onko se jossakin muualla. Ja joskus olen kohdannut myös sitä, että eri tason johtaja, kun pohtii omassa työyhteisössä, että saanko minä työnohjauksen, niin hän jopa kohtaa kysymykset, etkö sinä muuten osaa. Ja kyllä meillä ainakin niin kuin työohjaajakoulutuksessa me ollaan opittu siihen, että kysymys on niin kuin sen työn tukemisesta, ei peruskoulutuksesta. Mutta tämä on ehkä semmoinen, jota kannattaa, on ihan hyvä nostaa vielä vahvemmin näkyville. Joo, nyt on aika kiittää teitä. Oli kiinnostavia asioita, nostettiin ylös. Ja